Joo, vähän paikkoja heitellään tässä auki. Joo. Saa lihakset niinku auki. Mä sanoisin, että kaava on suht selkeä, että aloitetaan tosta suuaukosta ja sit lähdetään siitä tonne ylös tai alas. Lehtipuhaltimella. Voin kertoa, että pöllys. On mulla huulirasva. Oh. Perhana! Perhana! Huono vastaisku. Sitä ei käytännössä ollut. Eihän tässä midis tota... Pienet lämmittelyt piti ottaa, niin rupee kaloja nousee. Kaikki menee rikki. Auto on rikki, vene on rikki. Laituri hajoo. Nyt vielä tällä reissulla porsii molemmat kelat, niin... Voi ruveta pelaa golfia. Tuleeko halata? Köyhien laji, kun en varastaa kuin yksi hanska. Minunkin interveppikellosi on kello 18, joten julistamme Openin avatuksi kilpailun. Ja täkisana on pötkäle. Kaivettu tänne meidän täkisanalistalle. Kiitoksia vain Mika Vornaselle. Hyvä Mika. Sana on pötkäle. Olette vapaita aloittamaan kalastamisen. No niin. Let's do this. Rock and roll. Ei ku hetkinen. Nyt suut kiinni ja kalasta. No niin. Hauen kalastajat open. Mä heitän tonne. Kevät 22 ja lähtee. No niin, hyvä, hyvä startti heitto. Kirkasta varmaan pitää olla. Kuin kirkasta, kuin mattaa. Perkele! Oliko siellä jotain? On! Huono vastare. Okei, nyt se löytyy. Nyt se löytyy. Ei se ollut kisakala. Joo. Joo, nyt siis saa olla tosi kirkasta näköjään. Ihan keltaista. Oh. Oh. Ei, se seuraa, se seuraa. Se oli vielä siinä perässä. Koukut. Oli se irti? Oli. Ui, hitto, siitä se tuli. Joo, kyllä tässä täytyy sanoa, että ei oo helppoa ollut. Kalat on ihan hakusessa. Pari spottia tsekataan vielä ja sit lähdetään valmistautuu huomiseen. Mä oon unohtanut, miltä tuntuu, kun hauki tärppää. Täällä alkaa kyllä oikeesti olla jo aika viileä. Tältä päivältä. Ensimmäinen kisapäivä ja meillä on jäätyvä Marko veneessä. Miten tästä vielä toivutaan? Se selviää huomenna. Aika öljyinen seos, mutta kyllä se siitä.
Nyt mennään. Eipäs mentykkä. Tuli déjà vu. Päivä 2, eka heitto. Myö ei tehty tota. Ne kimpaantu vaan jostain syystä. Toista perässäni. Näitä heittoja ei sitten koskaan tapahdu. No pentele. On. Ai ne on heinän seassa. Saattaa se olla. Ei. Ei oo. 60 menee. Lähti. Heitin sen ihan. Hei, kisa auki. Itätuuli. Pilvettömät taivaan paistava aurinko. Tää on vaikea päivä. Ei voi mitään. Ei oo olosuhteet aina meidän puolella. Eipä ollut kyllä viime syksyynkään, niin me vaan 2 mittakalaa saatiin. Tästä. Nyt jos tästä ei tuu kaloja, niin toivo on mennyt. Ensimmäisten spottien jälkeen lähdimme suuntaamaan vesistöä ylöspäin. On se kala. Tunnit vierivät eteenpäin ja vain muutama hauki löytyi sieltä täältä. Toi ei kyllä mittainen. Jotta aurinkoinen kalastuskeli ei tehnyt hommasta vaikeaa, saimme myöskin lisämausteena rankan itätuulen. Ei vittujen vittu. Pikkuhiljaa veneeseen alkoi hiipiä jo epätoivon tunne. Kapteeni alkoi heittelee minun spuuni. Iltaa kohden luovuttaminen alkoi ei olla mielessä. Ja sanoin jo kapteenillekin, että tästä reissusta ei jälkipolville paljon kerrottavaa. Mikäs sieltä? Niin tule. Ui. Ei ole valmis vielä. No niin, otetaan ylös. Perkele, jes! Ai jumalauta! Yes! Ui. Annas tänne. Tää on 6 kala. Kato. Oi vittu, mikä raivaa tilaa vitos. Hui saamari, että äijä tärisee. Nätisti.
suupielestä kiinni. Kuusi pilkku kuusi. 97 senttiä. Ei tästä HK Openista jää paljon jälkipolville kerrottavaa. Ai että, mahtava kala. Oi oi oi. No niin, tää lähtee nyt takaisin. Ja se lähti äkäseen. Ai että. Koko tää vaikea päivä. Joo. Ja nyt saatiin tulosta aikaiseksi. Tää vaan jaksaa. Sanaton. Loppuun asti yritin. Loppuun asti. Hyvä haavimies oli. Mahtava kala. Jes. Nyt sattuu päähän. Ei haittaa. Minua ei haittaa enää mihinkään. Mulla on ihan sama, vaikka minä en saisi kalaa enää tänne. Ei jää jälkipolville kerrottavaa, hän sanoi. Toinen päivä oli aika sukseen. Saatiin me 4 kalaa, joista se yksi oli sitten mitallinen. Me pakataan tässä nyt kamppeet ja mennään tonne rantaan ja lähdetään himaan. Ja jatketaan vielä huomenna, joten palataan kohta. Ja päivä 3 aloitetaan mallikkaasti tällaisella näppärän kokoisella uppopuulla. Ja sinne vajos. Se tuli kyllä eilen taas huomattu, että tavaraa oli rahdattu aivan liikaa mukaan. Pienemmälläkin määrällä sitä näköjään näissä kisoissa pärjää. Otamme tästä oppia syksyä varten. Golden Olivella lähdetään. Sanoin, että vaikea päivä, että 45 kalaa saanut ylös 5 kortille. Sitten me vaan sanoin, vaikeeta, lainausmerkeissä. Me saatiin koko päivän aikaan 4 kalaa. Ui! Napakkaa potku. Hei, tää on muuten mittainen. Joo, tää voi olla mittakala. Jop. Ai, lasken veteen. Hyvä. Luulis olevan. Kokeillaan. Joo. Millipeli. Nyt oli kyllä millipeli. Yes. Lähet takas kiusaan särki. Ei siinä kauan mennyt, kun se ensimmäinen kala saatiin. Se oli just sen 70. Me nyt toivotaan, että se hyväksyttäis. Otti pelinä luotto. Buster Jerk Golden Olive. Tää on kyllä se meikäläisen ihan ehdoton ykkönen. Hiip. No mä otan tosta noin tol retrieverillä nyt sit yhden hauvan, kun sä kattelet sen tilaston siellä. Joo, hyväksy. On vai? On. Yes. Yes.
7 jaettu sijaa 550. No ei se nyt hirveen iso nousu, mutta... Ei oo. Meillä on nyt tosiaan hyvät saumat saada se kolmas korttikalani. Nyt lähdetään eteen. Joo. Pim! Sait kala onne. En mä nyt halua yksin tätä kilpailua kantaa. Mä haluun, että säkin saat jonkun kalan. Kunhan se ei ole metrin. Joo joo. Sen on oltava sit metri yksi, jos sä haluut. Siellä on kyttäilee samoin. Eipäs, otan sen sun pyrstönpurjan sieltä. Rauhassa, rauhassa. Nyt on mittainen kala. Hyvä. Hyvä kala. Ihan rauhassa. On sulla jarru vähän löysä. On, mutta se on solmastu siinässä. Se on lähempään 80 jo. Oi, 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 sinne! Kolmas korttikala, yes! Oot valmis? Olen. Synnyin valmiin. On tää. Kuule, 80. Joo. Kasikin. Kolmas korttikala, yes! Kapteenin mietteet, mikä fiilis? Mahtava meno, hei. Tänään tähän kortti täyteen. Joo, hyvä. Joo, tää ensimmäinen spotti, johon me luotettiin eilen kovasti, niin on nyt tarjoillut meille 70 ja nyt Marko vetäisi 80 vielä omalla vieheellä. Kyllä se kelpaa. Ettien että. Meidän enkka, 3 korttikalaa. Ruvetaan vaan paukuttaa lisää. Jos me vaikka saatais 4. tai 5. että saadaan kortti täyteen ensimmäistä kertaa ikinä. Nyt on kovaa tekemistä. Tästä ei enää mene kuin paremmaksi. Huhhuh. Tässä ei oo kaloi. Tää ei ainakaan... No mie en oo kyllä tonne päin paljon heitellyt. No niin, ja just kun sanoin. Just kun sanoin, niin sieltä hän tuli. 60. Ei oo sitäkään. Vähän päältä 50. Mitä? No niin, no niin. Nätist nyt. Noin. Ai niin. Hei. No. No voi viineri, mitä tein. No nyt onkin kiva. Noin. Hyvä. Tää nyt näyttää siltä, että hiljasta pitelee. Tässä nyt enää on mikään tarve ruveta mitään hirveetä värirallia vetelemään. Perjantai. Refleksit oli kunnossa, mutta ei tarttunut. Jep. Se olisi
tän skaban viimeinen stoppi ennen ranta. Vikat heitot tehty. Se oli niinku siinä. Aika moista. Olo on tyhjä. Hauvankalastajat Open 2022 kevät on nyt meidän osalta taputeltu. Kello on tällä hetkellä 13.50. Ei meillä ole enää paikkoja oikein katsottavaksi ja hauvet on aika suu kiinni. Mutta täytyy sanoa, että vaikeuksien kautta voittoa mentiin tässä kilpailussa. Että ei me mikään korkeille sijoituksille päästy, mutta siihen me ei pyrittykään. Sen sijaan me voitettiin itse itsemme. Me saatiin 3 korttikalaa. Ja me saatiin meidän venekunnan isoin kala. 97 senttiin hauki. 6,6 kiloa. Tänään tuli 80 ja 70. Ne riitti meille sitten vielä 8 korttikalaksi. Sen aamun jälkeen se syönti tyssäski ihan täysin. Mut kaiken kaikkiaan ollaan molemmat Markon kanssa tosi tyytyväisiä tähän viikonloppuun. Syksyn kisoja odotellessa, mutta sitä ennen on kuitenkin Ahven Open, niin siihenkin ajateltiin osallistua. Kiitos Ahvenkalastajat Porkalle, että järjestitte tämän kilpailun taas. Ja kiitos teille, että olette mukana seuraamassa meidän kilpailua ja onnistumisia ja epäonnistumisia. Kiitos, että katsotte videon. Nää taas seuraavan videon parissa. Moro!